Moikka, mun nimi on Marina Harjunpää ja toimin Varhalla koulukuraattorina. Moikka, mä oon Suvi Sillanpää ja toimin kanssa koulukuraattorina Varhalla. Meidän tarkoitus tänään puhua hiukan palveluohjauksesta, mitä me paljon koulussa tehdään, ja myöskin vähän siitä, että millaisia eri toimijoita siellä niin sanotussa palvelujärjestelmässä on. Joo, ja jotenkin nyt kun puhutaan, että mitä me tarkoitetaan näillä palveluilla, niin tarkoitetaan erityisesti nyt lapsille ja nuorille ja perheille tarkoitettuja palveluita ja heidän hyvinvoinnin tukemiseen liittyviä palveluita. Joo. Kyllä. Ja nämä on sellaisia, mihin kaikki perheet jossain kohtaa törmää. Tulee sellainen tilanne vastaan lapsen tai nuoren kanssa tai siellä perheessä, että tuntuu, että nyt olisi hyvä, että tähän saataisiin vähän jotain apua jostain. Ja muun muassa siellä koululla me koulukuraattorit, meidän lisäksi koulupsykologit, kouluterveydenhoitajat, psykiatriset sairaanhoitajat ja kaikki muut, jotka siellä koululla sitä oppilas- ja opiskeluhuoltoa toteuttaa, niin me ollaan niitä, ketkä toimii semmoisina linkkeinä ja järjestää ja auttaa siinä sen avun saamisessa. Joo, eli teidän ei tarvitse itse nyt tietää heti, että okei, että mulla on tällainen haaste tai ongelma tai huoli, niin pitäisi tietää, että mikä on se oikea palvelu, vaan sitten me koululla autetaan sitten sen oikeanlaisen avun piiriin löytämisessä. Apua voidaan tarvita esimerkiksi silloin, jos käy niin, että lapsi jostain syystä alkaa vähän niin kuin pudota siitä koulunkäynnistä, alkaa kerääntyä vaikka tosi paljon poissaoloja. Ne voi johtua hirveän erilaisista syistä. Siellä voi olla pitkiä ulkomaanmatkoja tai sairastelua, mutta voi myös olla kyse jostain sellaisesta, että siellä koulussa ehkä on tapahtunut jotain, mikä sitä lasta jännittää, tai muuten sillä lapsella on jotain vaikeuksia tulla tai lähteä sinne kouluun. Ja koululla usein siinä kohtaa on tietyllä tavalla velvollisuus puuttua siihen poissaolojen määrään, ja sitä ei pidä millään tavalla säikähtää. Sen tarkoitus on turvata se, että lapsi saa kiinni siitä koulunkäynnistä, eikä jotenkin niin kuin putoa siitä omien kavereiden seurasta ja siitä koulun rattaista pois. Koululla usein, vaikka pitkittyneet poissaolojaksot ja isot poissaolomäärät, ne johtaa lastensuojeluilmoitukseen, mutta sen tarkoitus on varmistaa, että se lapsi saa kaiken tarvitsemansa avun ja tuen, jotta pääsisi siihen koulurytmiin jotenkin palaamaan. Ja lastensuojeluilmoituksella ei nyt tarkoiteta sitä, että sitten siellä on suoraan joku oven takana tai muuta, että mitä ehkä välillä kuulee semmoisia hurjempia tarinoita, että se on ihan sitä samaa periaatteessa, mitä sit he lähtee tekemään siellä sosiaalitoimessa, mitä me tehdään siinä, kun me lähdetään kartoittaa, että minkälaista tukea, niin hekin lähtee pohtimaan sit yhdessä teidän kanssa, että onko jotain. Joskus ehkä todetaan, että se ei ole oikeanlainen tuki ja toisinaan sitten taas löydetään heidän palveluista joku oikeanlainen tai päätetään kokonaan, että ei jatketa siellä tai sitten siirretään vielä sitten löydetään joku toisenlainen palvelu. Nämä palaverit, mihin sitten kouluille kutsutaan, voidaan puhua vaikka MAR-palavereista, niin niissä ideana on se, että jotenkin kokoonnutaan yhdessä sen huolen ääreen ja kaikki saa vähän tuoda niin kuin oman näkökulmansa esiin. Ja mietitään sitten yhdessä tosiaan, että lähdetäänkö esimerkiksi sieltä lapsiperheiden sosiaalityön kautta vai lähdetäänkö jonkun kolmannen sektorin toimijan, eli esimerkiksi tämmöisen vapaaehtoisjärjestön kautta hakemaan jonkunnäköistä apua tai tukea. Ja sitä tukea voidaan hakea lapselle suoraan itselleen tai esimerkiksi koko perheelle, jos on sellainen tilanne, että tuntuu, että se perheen arki kaipaa jonkunnäköistä ulkopuolista niin kuin näkökulmaa tai jonkunnäköisiä tukikeinoja. On paljon palveluita, jotka vaatii tietyllä tavalla sen, että sulla on se asiakkuus jonnekin, esimerkiksi sinne lapsiperhesosiaalityöhön. Ihan voin ottaa esimerkkinä, että monesti esimerkiksi ammatillisen tukihenkilön saaminen nuorelle tai lapselle, tämmöisen aikuisen, turvallisen aikuisen kaverin saaminen lapselle, niin se vaatii jonkunnäköisen asiakassuhteen. Et on myös järjestöjä, keneltä se tukihenkilö on mahdollista saada ilman mitään asiakkuuttakin, mutta silloin se ei välttämättä ole sillä tavalla tavoitteellista ja ammatillista toimintaa kuin nämä henkilöt, ketkä on saatavilla sit tuolta sosiaalitoimen kautta. Olisi hyvä muistaa kaikkien, että kun kenenkään ei tarvitse pärjätä yksin ja sitä apua saa hakea ja pitää hakea. Että jotenkin koulu on hirveän turvallinen paikka saada semmoista hyvää ohjausta sen suhteen, että mistä me nyt voitaisiin tähän tilanteeseen lähteä sitä apua saamaan.
Ja ei ole sellaista, ei ole niin isoa tai pientä murhetta tai iloa, mistä ei kuraattorille esimerkiksi voisi tulla kertomaan. Et jotenkin se on ihailtavaakin, miten iloisina lapset tulee ja he Mm. haluaa tulla ja käydä. He haluaa kertoa niistä iloisista ja ihanista jutuista, mitä siellä elämässä tapahtuu, mutta sitten myöskin purkaa sydäntään niille aikuisille sellaisista asioista, mitkä harmittaa tai vaivaa. Ja se on näiden kaikkien lasten oikeus ja se on niin kuin hyvä nähdä myös semmoisena oikeutena ja semmoisena lapsen hyvinvointia tukevana tekijänä siellä kouluarjessa. Et joillekin voi olla vierasta, että lapsi käy psykologilla tai kuraattorilla, mutta se on nykyään hyvin arkipäivästä. Että niin melkein se on sitten, että hei, mihin sä meet, Joo, että koska on mun vuoro koska mä pääsen. tulla Nimenomaan. ja sitten lähdetään miettimään Joo. yhdessä, että koska sitten olisi sinun vuoro. Ja Just sitten niin. tietenkin aina perhe osallisena tässä, että ei ole jotenkaan tarkoitus sillä tavalla, että jotenkin haetaan palvelua ja sitten muut hoitaa, vaan semmoitti sekä asiakas että perhe koko ajan siinä mukana tuomassa sitä omaa asiantuntijuutta siihen kokonaisuuteen ja halutaan kunnioittaa erilaisia perheitä ja erilaisia kokoonpanoja perheissä ja erilaisia kulttuureja ja ei ole just useinkaan yhtä oikeaa tai koskaan yhtä oikeaa tapaa toimia, mutta voidaan yhdessä miettiä, että mikä just nyt teidän perheessä vaikka olisi sellainen. Jos tähän loppuun jotenkin voidaan tiivistää, niin pyytäkää ja hakekaa sitä apua, kun tuntuu, että on siihen aihetta. Ja vaikka ei välttämättä olisikaan, tai olisi epävarma, että onko tässä nyt edes mitään aihetta, niin silti voi olla esimerkiksi koulun oppilashuoltoon yhteydessä tai näihin järjestötoimijoihin. Ja jos se tuntuu vaikealta itsestä, niin me autetaan siinä. Meidän kautta on mahdollista saada oikeastaan, en mä nyt äkkiä keksi mitään sellaista asiaa, mihin me ei löydettäisi jotain yhteistyökaveria jostain niin kuin järjestöstä tai jostain palveluista, mitä meillä täällä on. Et kaikkeen löytyy jonkunnäköinen apu ja tuki, kun vaan avaa suunsa ja jotenkin avoimesti suhtautuu siihen, että me kaikki halutaan niin kuin lapsen ja nuoren ja perheiden hyvää ja me halutaan olla mukana siinä auttamassa niistä elämän ja semmoisista niin kuin kulmakohdista tai semmoisista kärjistyneistä kohdista eteenpäin. Niin, ja jotenkin mietin sitä, että kyllä sitä ihminen kaipaa myös palautetta ja sellaista, että nykyään ollaan ehkä vähän aika yksin, koitetaan pärjätä ja ajatellaan, että varsinkin täällä meidän Suomessa verrattuna moniin muihin kulttuureihin niin kuvitellaan, että meidän pitäisi itse jaksaa ja osata ja pystyä, niin jotenkin joskus vaikka sitten jaksaisi ja pystyisikin, niin kuin ihana on saada vaikka se palaute, että hei, sä teet oikeita asioita ja hyviä asioita ja sekin vahvistaa sitä vanhemmuutta ja omaa jaksamista, että me ei niin kuin lähetä sillä oletuksella, että kaikilla on nyt joku huonosti tai haaste, mutta silti toivotaan, että päästään yhdessä tekemään teidän kanssa. Kyllä.